No niin, tervetuloa ja onnea tulevalle kaudelle. Mutta kerro mulle vähän siitä, että mitä sä itse koet kannattamisen tärkeyden peleissä? No, eihän sitä voi niinku liikaa korostaa, että kannattajat, on ne sitten faniryhmän jäseniä tai neutraalikannattajia tai kaupunkilaisia, jotka on kiinnostunut kaupungin joukkueesta, niin kaikki on yhtä tärkeitä. Ja totta kai me halutaan, että stadionin lehterit olisi mahdollisimman täynnä ja niille me sitä peliä pelataan ja tätä työtä tehdään niin kuin viime kädessä. Että jos meidän seuraa ajattelee, niin meillä on loistavat puitteet nyt tarjota vaasalaisyleisölle ja miksei kauempaakin voi tulla. Oma semmoinen vahva faniporukka on ollut jo monta vuotta siinä vahvasti meidän tukena ja heidän kannatukseen ja tukeen luotetaan tänäkin vuonna ja se on meille erittäin tärkeää. Mitä sä mietit, että mitkä on semmoiset niinku parhaat kautta hauskimmat tai ärsyttävimmät kommentit, mitä sä oot kuullut kentän laidalta ja osunut omaa nilkkaa tai vaikka naapurin nilkkaa? No siis kaikenlaistahan sieltä tulee, että en mä nyt tiedä, onko mitään niin hauskaa tullut, mutta niinku, lähinnä nyt tämmöistä HJK-jämä, mikä tietysti varmaan jollain tavalla onkin, niin sitä kuulee nyt vielä nykyään aika paljon. Ja ulkomailla tuli tietysti myös monenmoista, mutta nyt niitä lähtee erittelemään. Mutta ne kuuluu peliin ja on musta ihan hauskaa, että jengi elää tunteella mukana ja niin se pitää ollakin, että kyllä sieltä meidänkin sektorilta tulee sit vastustajalle ihan varmasti, että puntit on siinä mielessä tasa. Mitä sä koet, että mikä on niinku pahin paikka pelaa Suomessa tällä hetkellä? No tietysti paikallispelit on aina niin kuin semmosia kohokohtia sekä kotona että vieraissa, että jos ajattelee meidän paikallisvastustajaa Pohjanmaalla Seinäjoella SJK, niin itse on Seinäjoelta kotoisin ja nyt Vepsussa pelaan, niin totta kai sen tietää, että sinne kun mennään, niin jotain tulee varmasti, mutta mitäs muita pahoja paikkoja olisi pelata? No, meillä on ollut tietysti noi pohjoisen reissut aina semmosia, että siinä on myös vähän semmoinen, niin kuin ollaan ehkä sillä lailla samalla, että ollaan tämmöisiä, jos miettii Ropsia vaikka, niin siellä keskisuuria seuraa Veikkausliigassa ja yritetään sitä omalla jutulla niin kuin pärjätä niin hyvin kuin mahdollista. Ja meillä on tietysti semmoinen keskinäinenkin kilpailu, että mutta ennen kaikkea tietysti Pohjanmaalla paikallispelit on se niin kuin varmaan kauden kohokohta sekä hyvässä että pahassa. Mitä sä itse toivoisit, että sä näkisit tavallaan kentän ulkopuolella vielä tällä kaudella? No tietysti toivois, että sitä väkeä tulisi niin kuin mahdollisimman aikaisin sinne ja saada sitä tunnelmaa jo vähän ennen peliä, että semmoinen ehkä Veikkausliigasta puuttuu vielä ehkä Stadin derbyä lukuun ottamatta ja ehkä jossain määrin myös Pohjanmaan derbyä, että paikallispeli tuntuu olevan se, mikä saa ihmiset liikkeelle jo hyvissä ajoin ja jotenkin se tunnelma on niin kuin enemmän katossa, mutta semmoista samanlaista, niin kuin jos sais joka kierrokselle ja joka matsiin niin kotona kuin vieraissa, niin kyllähän siinä semmoista niin kuin latausta tulee eri lailla sitten jo pelaajille siinä alkuverryttelyn aikana ja se on niin kuin mahtavaa, että sen muistan niitä maajoukkueista ja jostain ulkomailla esimerkiksi europeleistä, niin se on niin kuin huikea fiilis kävellä sinne kentälle, kun omat kannattajat on siellä jo valmiina ja toisaalta sitten taas se vihelyskonsertti, mikä tuli vaikka jossain Besiktasin stadionilla vieraspelissä Zürichin kanssa, niin ei semmoista voi niin kuin oikein sanoin kuvallakaan, että sä vaan niin kuin otat sen, omeet sinne ja hetkeen se kestää, mutta se unohtuu kyllä sitten, mutta niin kuin kyllä siitä saa semmoisen boostin matsiin. Hei, näin leväällä. Kiitos ja onnea kauteen. Kiitos oikein paljon. Moro.